Tällä videolla esitetään lyhykäisesti idea tällaisesta suuresta kuin sähkökentän potentiaalienergia, mikä on sitten hyvin pitkälle rinnasteinen sille, mitä jo aikoinaan on gravitaation potentiaalienergiasta opittu. Ylipäänsä tavoitteena on se, että ymmärretään, että tällainen energia kuin potentiaalienergia varatulla hippusella sähkökentässä on, ja ymmärretään, että miten se potentiaalienergian määrä joko lisääntyy tai vähenee riippuen vähän siitä, että mihin suuntaan se hiukkanen siinä kentässä kulkee. Tässä on kuvattu nyt kaksi tilannetta, joita mä tässä käsittelen. Ensin tämän ja sitten tämän, ja sinne on piirretty valmiiksi kondensaattorilevyjen väliin homogeeninen sähkökenttä, ja sinne on sitten laitettu negatiivisesti varattu hiukkanen, jota nyt lähdetään sitten liikuttamaan tuossa kentässä väkisin johonkin suuntaan. Tässä ensimmäisessä tilanteessa negatiivisesti varattua hiukkasta lähdetään liikuttamaan ylöspäin, ja mä piirrän sille tämmöisen siirtymävektorin. Nyt se ikävästi kyllä pääsee tuolta levystä läpi, mutta ei se mitään. Eli siirretään tuohon suuntaan. Nyt jos me katsotaan, että mihin suuntaan tämän sähkökentän kohdistama voima on, niin negatiivisesti varattuun hiukkaseen sähkökentän kohdistama voima on kenttään nähden vastakkaiseen suuntaan, niin huomataan, että tässä tilanteessa tämä voima on samansuuntainen kuin siirtymä. Mitäs tämä tarkoittaa? Niin tämä tarkoittaa tietysti sitä, että tämä kenttä kiihdyttää. Eli antaa vauhtia tuolle hiukkaselle. Ja nyt jos hiukkasen vauhti, kentän kohdistama voima, ei kun antaa lisää vauhtia, sehän tarkoittaa, että tämä kenttä antaa sille hiukkaselle liikeenergiaa. Eli hiukkanen ja nyt energian säilymisen nojallahan tietysti tämä hiukkasen saama liikeenergia on jostain pois. Niin voidaan aika hyvin niin kuin lähteä siitä ideasta, että se on jostain tuolta sähkökentästä, koska sen nimenomaan sen kentän kohdistama voima antaa sen energian, niin se on jostain sieltä pois. Niin mistä se on pois? Niin se on pois nimenomaan sähkökentän potentiaalienergiasta. Eli silloin kun kenttä kiihdyttää hiukkasta, hiukkanen saa liikeenergiaa, niin mistä se on pois? Se on pois sähkökenttään varastoituneesta potentiaalienergiasta. Nyt vastaava tilanne toisenlaisessa varausjakamassa, jos mulla olisi täällä positiivinen varattu hiukkanen aiheuttamassa sähkökenttää, ja mä tuon sinne tuommoisen negatiivisesti varatun hiukkasen, niin tilanne olisi sama silloin, jos mä siirtäisin negatiivisesti varattua hiukkasta sillä lailla, että sillä siirtymällä olisi komponenttia nimenomaan tonne kohti kentän aiheuttajahiukkasta. Katsotaan, mikä on tilanne sitten täällä toisella puolella. Eli nyt jos sama hiukkanen on samanlaisessa kentässä, mutta sitä lähdetäänkin siirtämään tänne vastakkaiseen suuntaan. Eli siirtymävektori on tuonne alaspäin ja kentän kohdistama voima on tuonne ylöspäin. Nyt meillä on se tilanne, että tämä sähkökentän kohdistama voima on just tasan vastakkaiseen suuntaan tuon siirtymän kanssa. Mitä se tarkoittaa, niin sehän tarkoittaa sitten sitä, että tämä kenttä jarruttaa.
Ja sehän tarkoittaa se jarruttaminen sitä, että tämä kenttä ottaa energiaa pois. Eli jos sillä hiukkasella on ollutkaan liike-energiaa, niin tämä kentän jarruttava vaikutus tekee sen, että energiaa otetaan pois, mutta sähkökentän kohdistama voima on siinä mielessä ihan vastaava kuin painovoima, että kun painovoima otti liikkuvalta kappaleelta energiaa pois, niin se varastoitu gravitaation potentiaalienergiaksi. Nyt kun sähkökentän kohdistama voima ottaa energiaa pois, niin se varastoituu sähkökentän potentiaalienergiaksi. Ja tällä potentiaalienergialla tarkoitetaan aina sellaista energialaatua, että se saadaan takaisin. Eli nyt jos tässä siirtymässä alaspäin kenttä jarruttaa hiukkasen menoa, jossain vaiheessa se pysähtyy, niin se energia on jemmassa siellä potentiaalienergiana. Ja jos se voima edelleen saa vaikuttaa, niin sehän kiihdyttää sitten sitä varattua hiukkasta nyt kuvassa ylöspäin. Eli se energia, mikä otettiin pois, saadaan sieltä takaisin. Läheskään kaikilla voimillahan ei ole tätä potentiaalienergiaominaisuutta, esimerkiksi kitka, että jos te jarrutatte autosta vauhdin pois kitkajarruilla, niin vaikka kuinka pyydätte, että hei jarrulevyt antakaa se energia takaisin, niin se on ikuisesti mennyttä lämmöksi. Jos katsotaan pistevarauksen varausjakaumassa tätä samaa tilannetta, niin tämähän olisi sama asia kuin negatiivisesti varattua hippusta siirrettäisiin kauemmas tuosta kentän aiheuttajasta. Kentän kohdistama voima edelleen olisi kohti tätä aiheuttajavarausta. Niin tässä tilanteessa kenttä ottaisi energiaa pois hippuselta, se varastoituisi jemmaan sähkökentän potentiaalienergiaksi ja se olisi sieltä sitten takaisin saatavissa. Myöhemmissä videoissa sitten katsellaan vähän niitä tapauksia, että mistä kaikista asioista tämä potentiaalienergian määrä riippuu. Nyt mikä erottaa tämän sähkökentän potentiaalienergian gravitaatiosta, niin koska meillä voi olla varausta eri merkkistä ja sitten kentän suuntakin voi olla vähän sinne tai tänne, niin täytyisi aina piirtää nämä siirtymät ja voimat näkyviin, että tiedetään, että kiihdyttääkö se kenttä vai jarruttaako se kenttä sitä hiukkasen menemistä.